Okei, eli tervetuloa uuden videon pariin, ja niin kuin varmaan kaikki näkee, täällä on meitsi, Nova, Ode. Me ollaan löydetty tällainen hylätty, mikä tää on, tällainen sauna. Mikä helvetti tää, joku saunapaikka, mutta täällä on sitten myös allas. Täällä on uima-allas ja täällä on niinku, mä en edes tiedä mikä tämmöistä on, mut me löydettiin tällainen. Crack-luola. Ja täällä on ikkuna hajotettu ja niinku ovi vedetty rikki, mä näytän teille. Me ei olla murtauduttu tänne todellakaan sisään, et niinku ikkuna rikki. Ja ovi on vedetty rikki kans. Me mennään tonne sisään, me kuvataan teille miltä siellä näyttää. Toivottavasti ketään ei tuu häiritse. Sen jälkeen me heitetään tää pommi sinne. Lähdetään vitun nopea haneen vaan. Toivottavasti ketään ei tuu häiritse meitä. Mutta me mennään nyt. Tervetuloa uuteen hylätyt paikat -jaksoon. Joo, eli siis kattokaa. Mä en tiedä, onko tää joku hylätty allashuone vai mikä tää on. Täällä on pari ovea, käydään katsoa päästäänkö me niistä eteenpäin. Siis ihan uskomaton mesta. Täällä on jotain niinku katkaisijoita. Eli valot on nyt kiinni. Ja valot lähti vielä päälle, ainakin suuri osa valoista. Vesi näyttää tuolta. 300 likeä, niin Nova hyppää tonne uimaan. Siis tää mesta on next level. Mä oon kattoo mitä kaikkea täällä on. Täällä on kloorisäiliöt. Annostelijat. Wow. Wow. Okei, katsotaan onko ovi auki. Okei, eli ovi on lukossa, tää ovi ainakin. Kävellään sitten tohon toiselle puolelle. Mua kuumottaa ihan sikaan. Mut joo, kävellään tohon toiselle puolelle. Täällä on joku rantatuolikin, tai joku aurinkotuoli. Joku tällainen. Kattokaa. Vois mennä ottaa vähän aurinkoa tohon. Tässä on toinen ovi. Ei oo auki. Ja niin kuin me ollaan sanottu, että jos me ei päästä johonkin tiloihin tai hylättyihin paikkoihin, niin me ei mennä niihin, jos siellä on ovet lukossa. Mutta tää oli, ovi on tossa auki. Ja tossa on ikkuna hajotettu. Että tänne me päästiin silleen suht helposti. Aina kun me ollaan käyty jossain, ovi on ollut auki. TMS. Tosiaan, Nova ei tullut sinne sisään. Joo, Nova ei tullut sisään, koska mä haluan kuolla, mä haluan, että mun kurkku aukee, mun ranteet menee tai mitään muutakaan. Nova on niin paskahousu, Nova ei uskaltanut tulla. Ei, tiiä, että mutsi soitti, että sä pitää himaa siellä. Okei. Nova lähtee himaa siellä. Joo, mä lähden vittu tuolla vittu kellukkeen luimaan himaan. Joo, me tultiin tähän yhdelle laiturille nyt tän jälkeen ja upottaa huumeet. Upottaa meidän kaamat nopee. Oli kyllä ihan hauska tällainen kokemus. Se päänäkymä potki vähän täällä. No niin, Nova. Se pää. Okei, Nova meni. Laituri. Story time. Mä olisin voinut kuolla, jos tuolla olisi ollut kiviä, mut pää olisi kolahtanut siihen. Max! Tällä kertaa ei ollut isompaa tai enempää kuin toi uimahallimesta. Eli periaatteessa hylätty uimahalli. Seuraavaksi Nova voisi ottaa ton tosta. Joo, täällä mä lähden himaan siis. Pukeutuu siihen ja hyppää tonne noin. Joo, mä lähden nyt himaan. Lähet sä himaan? Vittu mä en vittu koske, että lähet sä himaan? Himas. Joo, mä oon himaan. Mä ollaan nyt heittää Novaa vielä himaa. Mä halusin vielä tähän loppuun sanoa, että käykää äänestää mua ja Novaa Tubeconissa yleisön suosikki -kategoriassa. Linkki löytyy deskistä. Käykää äänestää monta kertaa. Te pystytte äänestämään meitä molempia silleen, että suljette sen välilehden siinä välissä ja sitä äänestätte uudestaan. Mut se oli Mauto täällä. Kiitti kaikille, jotka oli mukana. Mut ei mitään, nähdään ensi videossa. Peace.